Moi, mä oon Viivi. Aloitin ihan päiväkodista. No silloin ihan lapsen se toivoo sellaista iloa, mutta sitten niinku nykyaikana tai nykypäivänä niin se on niinku tavallaan avannut uusia ovia ja saanut paljon mahdollisuuksia. Saa esiintyä ja tuoda itsensä esille ihan eri tavalla. No ei vielä silleen, mitä mä olisin halunnut, mutta kyllä mä oon saanut paljon niinku, näkyvyyttä silleen koulussa ja tälleen, että mua mainostetaan siellä, niinku, että mä laulan ja tälleen, niin oon saanut silleen. No mun tulevaisuus on vielä auki, mutta niinku, jos mä saisin päättää, niin mä haluaisin tehdä jotain niinku, näyttämötaidot, mihin voi yhdistää niinku, sit sen musiikin. No eihän se voittaa niin tärkein ole, mutta kyllähän se tulee hyvä fiilis, kun voittaa. Thank you.